No niin. Mä ajattelin, että pidän pienen esittelyvideon tästä mun ensimmäisestä sinihomejuustosta, minkä mä olen ikinä tehnyt ja mikä mun mielestä onnistui aika hyvin tai ellei erinomaisesti. Ei nyt kaikkeen taiteen ja tieteen sääntöjen mukaan. Mulla oli näin tämä yksi pieni pala jäljellä. Tämä alkaa olla nyt noin... Oho, tää alkaa näyttää aika hurjalle. Tähän on muodostunut uutta sinihomepintaa tuohon leikkauskohdalla. Tää on nytten semmosen... tästä on 2 kuukautta vanhaa. Tää on ehkä kypsynyt hieman lämpimämmässä kuin ohje antoi. Mulla ei ollut ihan kaikkein parasta kypsytyspaikkaa tälle vielä siinä vaiheessa, kun mä tän tein. Tämähän kypsytettiin siis kylmälaatikossa. Siellä nyt sitten tapahtui kaikenlaisia lämpötilan vaihteluita, että mä en ihan tarkkaan osaa sanoa, että missä lämmössä tää on ollut minkäkin aika ja niin poispäin. Mutta että mä oletan, että tää on itse asiassa kypsynyt hieman nopeammin kuin ohjeistuksessa, niin kuin reseptissä sanotaan, että millaista sen pitäisi olla aina tietyn ajanjakson jälkeen. Että tää alkaa olla aika pehmeää. Mä näytän vähän lähempää. Tänne on tullut aika hyvät sinihome-onkalot. Ja väri on hieno. Mä tein ihan täsmälleen reseptin mukaan. Ainahan ei voi reseptikkaa seurata täsmällisesti, mutta ainakin ensimmäisellä kerralla kun tekee sitä reseptikkaa, voi ihan hyvillä mielin seurata aika orjallisesti, kunnes sitten jos siellä sattuu ja tapahtuu jotain, että lopputulos ei olekaan miellyttävä, niin sitten tietenkin rupeaa muuttamaan vasta reseptiä. Mutta että tää on tehty ihan täsmälleen reseptin mukaan. Mä ajattelin, että mä leikkaan tästä. Tossa on tuo pinta, missä on muuten ruvennut tulemaan uutta kasvustoa jo. Sitten kun se rupeaa haisemaan ammoniakille, niin siinä vaiheessa viimeistään pitää ruveta äkkiä syömään. Mutta tässä pinnassa on ammoniakin hajua. Kyllä alkaa pikkuhiljaa haisemaan ammoniakilla, mutta sen mä vähän aavistinkin jo, että tää alkaa olla siinä kunnossa, että vedellään viimeisiään. Tästä mä vielä haluan sanoa, aika hieno pinta. Tää mun käsitykseni muuttuu pidempään kypsytettäessä vielä ruskeammaksi. Muuttuuko se ensin valkoiseksi ja sitten vielä ruskeaksi? Että tää ei ole kovinkaan pitkällä tää pinta tässä kypsymisprosessissa nyt loppujen lopuksi. Mutta mulle aivan mainiota. No niin, nyt mä teen sen asian, mitä mä olin tekemässä. Eli mä leikkaan tästä jonkun siivun ja sitten mä ajattelin, että mä jätän tän lämpiämään huoneen lämpöön. Ja mä palaan sitten asiaan tuossa parin tunnin päästä, kun tää on vähän parempaa sitten aina, kun se on huoneen lämpöstä. Tämä pakkaan vielä jemmaan. Mä pakkaan nää aina juustopaperiin ja folioon. Ja mä toivon, että nää sitten selviytyy täällä paremmin kuin että se olisi ilman minkäänlaista pakkausta. Tää paketointi estää vähän sinihomeen liiallista kasvua, mutta kyllähän se nyt tosta näki, että se kasvoi joka tapauksessa siellä lisää. Tämä lähtee nyt minun viinikaappeini, koska minulla nyt sellainen on kypsystystilana. No niin, mä nyt en ihan 2 tuntia malttanut odottaa, mutta mä laitoin ton tonne uuninpankolle, niin mä ajattelin, että se pehmenee siellä vähän nopeammin. Ja niin onkin käynyt. Kissat tappelee tuossa vieressä, mukulatkin. Hirveetä nahistelua. Just nyt! Pilaamasta videota. Tähän mä olin sanomassa. No nyt mun täytyy kyllä käydä heittää ne pihalle. Joo. Mä ajattelin sanoa vielä tuosta reseptiikan seuraamisesta sen verran, että siis mä oon tyytyväinen, että mä sain seurattua tai pystyin seuraamaan sitä reseptiä
hyvin tarkkaan ja sain juuri hyvän tuloksen, mutta siis se, minkä tähden usein, minkä tähden reseptiikkaa ei aina voi seurata, voi olla esimerkiksi, että sinun se maitolähde, mistä olet maitosi saanut, on hyvin poikkeava, josta syystä esimerkiksi joku maito saattaa happamoitua paljon hitaammin ja joku maito nopeammin. Tietenkin maidossa oleva rasvan määrä vaihtelee esimerkiksi kesällä ja talvella ja aamulla ja illalla. Ja sen lisäksi esimerkiksi huoneen lämpötilat voi olla erilaisia. Se vaikuttaa eritoten tuossa juustoa prässätessä. Et kaikella sellaisella on vaikutusta. Niin siinä mielessä mä oon oikein tyytyväinen, että tämä mun ensimmäisellä yrityksellä onnistui ihan sillä reseptillä, mitä mä katsoin vain tarkkaan. Kaikki mun juustot ei ole onnistunut reseptiikkaa seuraamalla. Että mulla on tullut jonkin verran liian happamia juustoja. Erityisesti tuossa syksymmällä tuntui, että en tiedä, ehkä alisuolasin. Riittävä suolaus pysäyttää sen happamoitumisen aika tehokkaasti. Ja toinen, mikä musta tuntui, että maito oli syksyllä vielä sellainen jotenkin, että se hyvin reippaasti ja nopeasti happamoitui, niin aina se oli, että olisi pitänyt laittaa suolaantumaan nopeammin. No, se siitä. Katsotaan nyt tätä. Tätä itse asiassa tarvitsee edes hirveästi leikata, tämä on niin pehmeätä. Tai voi vaan nyrsiä tästä. Joo. Tämä on mennyt aika väkeväksi, mutta tämä on itse asiassa aika hyvää. Mitähän mä nyt tästä sanoisin? Näytän. Tämä on ihan tämmöistä pehmosta jo. Ja tietenkin kun tuo nestettä on haihtunut, niin tämä suola on nyt tässä aika väkevä. Tämä on erinomaista. Mä voisin syödä tämän kokonaan. Mutta tämä on aika väkevä. Ja monta palaa tätä pystyy syömään. Tämä maistaa vielä tätä kuorta. Okei, tuosta kuoresta mä en ole ihan varma. Musta tuntuu, että se voi ihan pienenä määränä olla hyvä, mutta tuosta tuli aika paljon. Se maistuu jotenkin pölyiselle. Ehkä se homeen voisi pestä vähän paremmin tuosta pinnalta pois. Jollain miedolla suolavedellä tai rapsuttaa ensin pois kevyesti. Tässä on aika... Joo, se melkein kuin hiekkaa. Tai pölyä. Joo, pölyä kun olisi. Vähän niin kuin pölyä se olisi. Homeista pölyä. Se ei ole enää ihan miellyttävä, mutta tämä keskiosa itse asiassa on tosi hyvää. Mä oon tosi tyytyväinen, koska mun miehenikin tykkää tästä sinihomejuustosta. Hän ei kaupan sinihomejuustosta tykkää. Mutta tätä vähän syö. Kaiken kaikkiaan mä kyllä aion tehdä tätä uudestaan ihan samalla reseptillä. Muuttaisinko mitään? Mä aion ehkä kokeilla eri hapatetta ihan vaan muodon vuoksi. Tässä on tuo muistaakseni Lactofermin MSE. Niin sitten tälle on olemassa joku toinenkin hapate, mitä voisi käyttää ja kokeilla. Että kiva kokeilla, minkälaisia makuja saa aikaan. Mutta tämä on itse asiassa yksi paras sinihomejuusto, mitä mä oon ikinä syönyt. Ja se on mun itse tekemä. Olen aika tyytyväinen. Ja pitänee vielä sanoa, että koska olen itsekin vielä aloittelija, minä sekä videoiden teossa että näiden juustojen teossa, niin kertokaa minulle, että mitä te itse asiassa haluaisitte tietää näissä juuston maisteluvideoiden puitteissa. Mä joskus yritän tehdä myös tekemiseen liittyviä. Se on aika haastavaa.
työlästä tässä arjen keskellä olen huomannut. Mutta että esimerkiksi tähän liittyen, pölisinkö minä aivan niin kuin jonnin joutavaa vai saitteko te tästä jotain irti ja mitä haluaisitte irti enemmän? Ja älkää ottako mitään minun puhettani täysin tosi totena, vaan kyseenalaistakaa ja tutkikaa ja lukekaa itse. Internetti on pullollaan väärää tietoa ja minä en ole varma, onko minun tarrautunut myöskin sitä väärää tietoa. Joo, mutta sellaista tällä kertaa.